Silvia Shark. Lopp 6.35 spelet se femte avdelning dagens duo första. Sturke numero 8 Silvia Shark. Lähtöauton liikkeelle starttiin matkaa runsaat 100 metriä. Lähtöhyväksytään 3. Zulhos vahvasti liikkeelle, hakee kärkipaikan 2. Loaded E johtavan kantaan 4. Velvet Girl lähdön selkeä suosikki toista rataa ensimmäisenä hyvinä, vaan myös 3. suosikki 6. Millbrook edellä toiseen ulos 1. Luck Harrier 3. sisällä 3. ulkona 9. Vexant Experte. Kolmannelta pakittaa takajoukkoihin 5. Ransom Morrison, 4. sisälle 10. Ivory Queen, nyt 5. sisällä kun 4. Velvet Girl hakee kärkipaikan. Näin 6 Millbrook Adelia taivaltamaan toista rataa ensimmäiseksi, takana 9 Vexant Expert ja suosikin tahtiin avaus puolikas 13.5. Kuudessa lähdössä 5.65 kohteessa duon avauksessa on 1,5 kierrosta matkaa maaliin. Kolmannessa ulkona 11 Double Star Coxsonen, 4 ulkona 7 Love de Villeneuve. Porukan päättää sisärataa pitkin 12 Wild Coltsin ja viimeisessä ulkona 5 Rance Morrison. Ollaan kartumassa etusuoralle ja kärkipaikalla jatkaa 4 Velvet Girl. 3 Zulhos seuraa johtavaa, 6 Millbrook edellä toista rataa ensimmäisenä, näin suosikki kärjessä, 2 suosikki johtavan takana ja toista rataa ensimmäisenä 3 suosikki. 1000 metriä 15.016.5 oli toinen puolikas. Lähdetään viimeiselle kierrokselle. 2 Loaded E, 3 sisällä, toisessa ulkona 9 Vexant Expert, 3 ulkona 11 Double Star Cox, 4 pari 1 La Carrière, 7 Love de Villeneuve, jota seuraa viimeisessä ulkona 5 Rance Morrison. Tallikarteestaan 800 metriä matkaa maaliin, 5 sisällä 10 Ivory Queen, ja porukan päättää sisärataa 12 Wild Coltsin. Kärjessä jatkaa 4 Velvet Girl, takanaan 3 Zulhos. Nyt kirit aloitetaan 9 Vexant Expert toisesta ulkoa kiertämään kolmatta, saa kirjassa peräänsä numeron 11 Double Star Cox. Kärjessäkin on vauhti hyvää. 4 Velvet Girl vetää kolmannen puolikkaan aikaa 15.5. 3 Zulhos on johtavan takana. Toista rataa 6 Millbrook Adelia, viimeiset 500 metriä käynnistyy. Millbrook Adelin ulkopuolella 9 Vexant Expert. Toiseen ulos on nostanut sisältä 1 Luck Carrier. Kolmannessa sisällä 2 Loaded E. Kärjessä hallitsee tilannetta Velvet Girl numero 4. Sen takana pussissa 3 Zulhos. Toisella kestää 6 Millbrook Adel. Nyt alkaa jo 4 rata kelvata numerolla 11 Double Star Cox ja 5 Rance Morrison. Ja viuhka kaartuu loppusuoralle, 4 Velvet Girl lisää kärjessä vauhtia, 3 Zulhos saa sen takaa mahdollisuuden, kun 100 metriä matkaa maaliin, suosikki 2 korinta rinnan. Ei sittenkään, sillä 4 Velvet Girl kontraa, 3 Zulhos on tuntumassa, 2 Loaded E sisältä, 3. ykkönen on 4 Velvet Girl. Päätöspuolikas 15.0. Lähtö 7 esittelyyn 9 minuuttia. New Minotaur Till Defilering Lop Shoe. Lähdön 6. Voittaja on numero 4, Velvet Girl. Voittotulos 15.2. Velvet Girl suorastaan tyylitteli ja taituroi tässä 5.65 kohteissa.
Joskin tuo pappa Airaksinen vähän etukäteen pohti, että mitenhän tällä nyt sujuu palautuminen siitä edellisestä huikaisevasta esityksestä. Oliko Juhani Tapani sinun käsisi jonkinmoista tahmeutta havaittavissa? Ei ainakaan ulospäin näkynyt kyllä sellaista. No kyllä nyt oli vähän ylivirkeyttäkin enemmän. Eli jos mahdollista, sai vielä lisää puhtia siitä. Miten tuo juoksunkulku teidän kannaltanne eteli? Siinä taisi keulapaikka olla, jos se mahdollista, niin jo ennen lähtöä tiedossa, että teille se annetaan, jos Tsulhos sinne pääsee. No ei ollut tiedossa, mutta kyllä mä ajattelin, että mä ainakin menen kokeilemaan. Ja saatiin kyllä sitten keulat siitä. Mutta tämä oli kyllä vähän turhankin innokastu. Se painoi aika paljonkin tuossa matkalla, että ihan turhaa. Että kulutti energiaa siinä, mutta kyllä se vielä voimissaan tuli maali. Siltä todellakin näytti, että varaa oli pikkasen vaikka pullaillakin siinä, siinä menemään. Hevona on nyt kaksi kilpailua juossut Suomen maassa ja kaksi tyylikästä voittoa ottanut. Kuinka paljon täällä mahdollisesti mahtaa vielä olla sisällä päin, mitä ei ole vielä nähtykään, ainakaan täältä uudesta reenipaikasta käsin? No kyllä täällä varmaan on, että ainakin juoksematonta rahaa on ainakin jonkun verran. Niitä rahoja sit odotelles onnittelut tästä osumasta. Kiitos.